Antti Rossi voitti arvonnan ja aloittaa. Neljä syötön vaihto. Kaksi neljä vasen. Kaksi syötön vaihto. Kolme viisi syötön vaihto. Kolme, syödä vai? Vanha. Kaksi. Seitsemän, kolme. Seitsemän. Syötön vaihto. Kahdeksan neljä. Syötön vaihto. Viisi, kahdeksan, syötä vai? Väärin. Kuusi, kahdeksan, vasen. Seitsemän, kahdeksan, oikein. Kahdeksan tasa, vasen. Yhdeksän, kahdeksan, syötä vai? Thank you.
99. Syötä vain. 10-9. Vasen. Kymmenen, kymmenen, syötä vaihto, kahden ero. Toista kymmenen. Eräpallo. Erä Kimmo Puukolla 12-10. Kenttä 1-15. Kenttä 1 aika. Pelataan toinen erä. Kimmo Puukko johtaa eri 1-0. No. Yeah. 1-0. Yksi syötä vai? Kaksi yksi oikein. Thank you.
2-2 syötävaihto. Vasen. Kuusi, kaksi, oikein. Syötä vai? Neljä, kuusi, vasen. Neljä, kuusi, vasen puoli. Kuusi, oikein. Seitsemän, viisi. Syötä vai? Seitsemän, viisi, vasen. Kahdeksan, viisi, oikein. Yhdeksän, viisi, vasen puoli. Eräpallo. Kymmenen, viisi, oikein. Erä Rossille 11.
Kenttä 1, 15. Kenttä 1, aika. Pelataan kolmas erä. Erät 1-1. Yksi, yksi. Syötä vai? Kaksi, yksi. Syötä vai? Kolme, yksi. Vasen. Latalle. 4-1 oikee. Pelataan pallo. 4-1 oikee. Kaksi, neljä. Syödä vai? Kolme, neljä. Oikein. Viisi, kolme. Syötä vai? Neljä, viisi. Syötä vai? Viisi tasa. Oikein. Seitsemän, viisi oikein.
85 vasen. Kenttä 1-15. Kenttä 1 aika. Palataan 4 erä. Antti Rossi johtaa eri 2-1. Työtä vaihto 1-0. Vaseen 2-0. Oikein 3-0.
Syöntövaihto 1-3. Oikein 2-3. Vasen 3-3. Neljä. Vasek. Oikein 6-4. Vasen 7-4. Pelataan letpalla, se olisi selän takamaisten pallolle. Seitsemän neljä letpailla vasen. Oikee 8-4. Puoli 9-4. Työntövaihto 5-9.
syötönvaihto. Vasemmalla. Ne syötönvaihto ja mestaruutta. 10-5. 10-5. Ottelupallo.